Kirjahan tulee näyttämään erittäin hienolta. 40-minuuttinen kirja. Kyllä. Kuvitukset teki herra Teemu Tähkänen Tampereelta ja sai semmoisia hienoja mustavalkoisia teemaan sopivia minimalistisia taideteoksia loihittua sinne kuvitukseen. Ja kansikuvastakin tuli aika jylhä. Mitä suosikki kansikuvia, niin Insomniumin tuotannosta tuli tästä. Kolmiulotteinen tekele, missä on musiikki ja kirjanne ja taide. Taidetta isolla teellä. Eräänlainen museo kansissa. Meiltä teille. Hän on kolme eri kieliversiota sitten, jos ken haluaa ostaa sellaisen version, missä tulee tämä varsinainen kirja. Eli siellä on saksaksi ja englanniksi tämä tarina ja myös suomeksi, niin voivat ihmiset vertailla näitä käännöksiä sitten. Jopa äänikuunnelma herralta Niilo Sevänen. Kyllä, itse omalla kurkullani luin sen studiossa äänikirjaksi ja sekin on myös melko tarkalleen 40 minuuttia, että voi valita sitten, että kuunteleeko tämän musiikillisen teoksen vai nauttiiko tarinasta ilman äänitehosteita. Yleensä tehdään levystä karaoke-versio ilman lauluja, niin meillä on sitten anti-karaoke, missä on pelkästään sun höpötystä ja sitten soitella kukakin taustalla, mitä haluaa. Jokainen voi tehdä oman Winter's Gate. Niilo Sevänen, Winter's Gate. Asbjörn. Ingolf Keeneyes and Little Ulf had captured a man by the riverside. He was an oddly stunted old gaffer with a brownish-gray beard and unusually bright eyes. The man had already been hit in the face a few times, so father presumed that he was ready.